Islam, tähti, tyttö. Ei ole tämä kirkas A1-luokan valo. Tuolla näin tähden, kun olin kirjoittanut Islam tytöille kirjoituksen. Nimesin aha-elämyksellä tähden, taivaan pimeän tähden, tai kirkas tähti, tai pimeällä taivaalla, niin nimesin taivaan tähden Islam tähti tytöksi. Ja se tähti oli tuolla. Näin taivaalla tähden ja samalla sain idean. Tuo tähti nimitetään nimellä Islam tähti tyttö. Yhdyssanana kiinni kaikki. Näin, mutta tällä hetkellä tähti on nähtävästi siirtynyt, niin kuin tytöt yleensä, vielä korkeammalle. Joten me emme nyt näe sitä, näemme vaan pimeyden, mikä on normaali olotila monissa maissa tytöillä nimenomaan. Tytöt eivät ole tasavertaisia monissa maissa poikien kanssa. Se on oma lukunsa, musta lukunsa tässä maailmassa, mutta niitähän tietenkin riittää. Joka maassa on omat murheensa. Mutta itse olen nimittänyt itseni maailman tyttöjen presidentiksi. World Girls President. Suomen Kennedy. Tämmönen titteli pitäisi kyllä saada siis maailmaan ihan vaikutusvaltaiseksi. Ei diktaattoriksi, mutta YK:n sinne pääsihteeritasolle, YK Yhdistyneet kansakunnat, kuitenkin edustaa suurinta osaa maailman maista. Niin YK voisi siellä harkita jonkinnäköistä maailman tyttöjen presidenttiä, joka ottaisi kontolleen nimenomaan koko maailman tyttöjen murheet. Tosin hänellä on avustajia joka maassa miljoonittain. Ei hän yksin joudu taistelemaan niin kuin minä. Minähän olen ainoa, joka on näitä asioita pitänyt esillä. On kaikennäköisiä feministijärjestöjä ynnä muita. Ovatko he ehdottaneet mitään taivaan tähtiä Islam tytöille? Ovatko he ehdottaneet tytöille omaa presidenttiä, joka voisi edesauttaa tyttöjen kohtalon paremmaksi? Eivät he ole. Olenkin sanonut, että minä olen enemmän poliisi kuin poliisi itse. Minä olen enemmän pappi kuin pappi itse. Ja nyt kirjoitin juuri Twitteriin Islam pojille. Olenko minä enemmän islam kuin varsinaiset islam pojat? Aika vahvasti sanottu, eikö näin? Mutta painotin nimenomaan kirjoituksessa tyttöihin nähden. Yksittäinen islam-poika on varmastikin rakastettu islam-tytölleen nimittänyt oman tähden. Mutta hän ei ole tähteä nimittänyt koko maailman islam-tytölle. Minä tein sen. Jos minä olisin julkis tällä hetkellä, tämä olisi iso juttu. Mutta koska minä olen vain tavallinen Timo, niin kukaanhan tätä ei huomioi. Ei edes islam-tytöt. Mutta kiitoksella minä en elä.
ei minua tarvi mistään asiasta ikinä kiittää, olen tottunut vain pelkästään vihapuheisiin. Minä kestän kaiken vihapuheen itseäni kohtaan. Minä olen Timo, itsenäinen ihminen. Toivon sinäkin olet.